langa. Mä PPS aika ongelia raudasoja, 100% sisäpeli, aikamoiset prosentit, mitä sanot tähän? No ei kai siinä mitään ihmeellistä, että perusjuttuja ja peruslyöntejä, peltsijuokseluja ja ihan hyviä sun muutama kovaakin, että ihan kiva fiilis. Kiva, että voitettiin, se on tärkeintä. Peli tuntui olevan hallussa, mutta sitten toisella jaksolla tapahtui jotakin. Osaatko arvella tähän mitään selitystä? No takkusta sisäpeliä, että ei oikein sitten saatu kaveria kotiin. Et ihan hyvin tehtiin mun mielestä tilannetta, ei tilastoja kyllä tässä oo. Mutta ei saatu sitten kaveria kotiin ja kauhea kuormahan tässä etenijöillä on ollut, että ei ehkä jalat oo semmosessa iskussa mitä parhaimmillaan. Seuraava peli keskiviikkona Pöytyöllä. Millä mielellä sinne? Tosi hyvillä. Tää pesissä on tosi kiva laji. Meillä on ihan vitun kivaa. Oi, mene jarppa pois nyt. Kiitos haastattelusta, tsemppiä treeneihin ja ensi keskiviikon peliin. Kiitos.